Tää on ihan hyvä. Pekalla jubileo. Ei me sellainen paniikki ole. Kuuma. No, katsotaan mitä se. Mitä parta? Joo, totta kai pitää olla parta. Kuura parta. Sille tunnistaa pa. Joo, ihan vapaasti vaan. Luovan ajatuksen virtana vaan sieltä. Vähän niin kuin Salvador Dali, että... No, pitäisikö sitä nuottiöljyä olla? Meni väärin. Se oikein lähe niin kuin liikkeelle. No, jos nuottiöljyä tarvitaan, niin kyllähän tänne sen verran. Tosta vaan rohkeasti vaan ota. Mitä kola? Onkin nyt tänne virtannus juomaan. Derkku kola. Jaha, eli... EDR-stä. No niin. Kolajuomaa. Kyllä. Joo, ei se hirveän makusta, että jos ei työnteko kiinnosta tuon jälkeen enemmän kuin Coca-Colan juominen, niin sitten se ei täytä tarkoitusta. Niin. Tän jälkeen se nyt alkaa työ luistaa siellä. Hirveän työn mäiskettä takapäin. Eikä se sävellystyö sujuu, että toi lyhyellä kappale joutuu ehkä monta kertaa sit soittaa. Sulkakynä suikkii siellä oikein. Tai sitten on hiljaa kuin karhu jotain sieltä, että kuitenkin kuuluu mitä. Sanoituksen sapeli siellä kalisee. No niin, on monta tahtia jo. Tahti on tämä. Tempomerkintä vielä puuttuu, no sitä voi säätää sitten. Kyllä. Otetaan nolla pois. Näin on. Me improvisoidaan kuitenkin. Me tuo on meille sellainen lähtökohta, että me ei suinkaan kangistuta noihin. Joo. Siis klassisessa musiikissa on aina teema ja sen variaatio. Kyllä. Pitää olla niin klassista, että tässä on vaan variaatiot jäljellä. Joo. Kyllä. Tämmönen polyfonia. Tunnetusti semmonen 8-ääninen kuorso. Tulevana vaalipiirinä. Ei oo, ei tuu. Tuhmajärvi. Ja siinä mikäs se oli se? Petteri tuntee sen Helsingin keskustassa töissä. Käy autolla siellä, niin ei pääse. Mitä on? Puolet päivää. Jonkun nopeammankin reitin. Ei oo paljon nopeammin.